Pitääkö mennä heti täyttää uudestaan vai kelpuu tässä? Tuliko sulle yllätyksiä? No itse asiassa joo. No. Mä yllätyin tosta erittäin voimakkaasta reaktiosta tossa kelkalla. Joo. Siis, koska kyllähän kun tää näkee uusia asioita tai säikähtää, niin joo, sieltä yleensä tulee vähän tollanen, mutta siis toi, että se kerta kaikkiaan voi mennä kattoo. Niin ensimmäinen asia oli tämä ikinä. Joo. Se on aika jännä, se on monille koiralle toi kelkka on tosi paha. Ja kelkkahan kertoo tosi paljon koiran toimintakyvystä, samoin kuin toi pimeä huone, missä ei sit taas oo mitään pelottavaa. Ja pimeässä huoneessa tämähän oli tosi järkevää, että okei, sitä on koulutettukin etsintöihin, mutta silti meillä on paljon koiria kenet on koulutettu etsintöihin ja ne lakoo tuolla pimeässä huoneessa. Että tällä taas oli ihan älyttömän järkevä hetki, sillä meni, että se hiffasi, että ai tuo oviaukko on auki. Se on niin pimeä se eka huone. Mut sit kun se tajusi sen, niin sen jälkeen se tuli tosi suoravietäisesti sun luokse. Kelkalla tosissaan se joutui vähän sen pelon valtaan, mutta kun sille annettiin hetki aikaa ja sua liikutettiin siihen kelkan viereen, niin se pystyi sitten sen ratkaisemaan itsenäisesti. Eli kuitenkin melko vähillä sun avuilla siihen pelon määrään nähden, niin koira ratkaisi sen itse. Ja täällä koiralla, vaikka sillä on taistelutahtoa, niin sillä ei ole ihan hirveästi taistelutahtoa. Se taistelutahto on kelkalla semmoinen asia, kun se pääsee taistelemaan sitä kelkkaa vastaan, niin se helpottaa koiraa yleensä. Ja nyt se ei saanut siitä taistelutahdosta apua, kun sille ei sitä ollut riittävästi, niin se joutui vähän sen pelon valtaan siinä, mutta se tosissaan pystyi sen itse sitten lopulta kokoamaan itsensä ja ratkaisee. Ja tuli mäyräkoirana niin sieltä parin otteeseen, että uskaltaako, mutta ei. Riisenistä on moneksi. Kyllä. Mäyräkoiraksi. Niin, kyllä. Ja sit jos miettii, että miten se toimi täällä muuten radalla, niin se kaikissa osasuorituksissa pyrkii ottaa itse kantaa kyselemättä sulta. Esimerkiksi puolustuksessa, vaikka se ei tiedä mitä sen pitää tehdä, se oli ihan kysymysmerkkinä, että miksi toi ihminen käyttäytyy noin. Se ei halunnut paeta paikalta, vaan se pyrki olemaan siinä sun välissä ja ratkaisee sitä itsenäisesti kysymättä sulta. Siten kokonaisrata huomioon ottaen koiran oma toimintakyky on kohtuullista. Eli sillä on halua ja rohkeutta ratkaista asioita itse, mutta sun on hyvä vaan tiedostaa, että jos tulee jotain semmoisia, mitkä jostain syystä sitä oikein kovasti pelottaa, niin saattaa olla, että sä joudut tukemaan sitä sitten niiden yli. Varsinkin sitten pelastuspuolella, että jos sillä tulee epänormaali käyttäytyminen, luultavasti sitten joku on oikein säikäyttänyt sen, että sä joudut sitä vähän tukemaan yli, mutta niin se oli tosissaan vaan se kelkka oikeastaan. Sitten terävyys. Vaikka me tuon puolustuksen aikana ajateltiin, että no tässä on hyvä pelastuskoira, että sille ei ole terävyyttä, että vaikka ihminen käyttäytyisi kuinka kummasti, niin se ei vastaa mitään, mutta tuossa seinällä se vähän aikaa katsoi, että pääsenkö mä pakoon, en pääse, ja sitten se antoi kyllä tulla. Ja siitä näki, että se oli ehkä sille enneltä kokematonkin asia, koska se oli vähän huolestunut siitä, että joutuu sanomaan mulle rumasti, mutta kyllä se sieltä ihan tosissaan sanoi ja ei nahkojaan ilmatteeksi myy. Mutta sitten kun mä heitän kepin pois ja on ystävällinen, niin koira oli ihanaa selkin kiitti. Joo. Eli kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, ihan ideaali suoritus. Ja puolustushalu tosissaan se on pientä sen sijaintinsa vuoksi, vaikkei se sua raivokkaasti puolustanut, mutta se halusi selkeästi ottaa kantaa tähän väliin, että mä en tiedä mitä tässä pitää tehdä, mutta hänet tuu. Ja taisteluhalu, niin se on kohtuu pientä. Eli nähdään, että koiralla on sitä leikkihalua, mutta semmoista niinku eteenpäin pyrkivää, pelottavia asioita karkottavaa taisteluelettä siltä ei voimakkaasti tule. Ei tuossa kelkalla eikä sitten itse siinä keppileikössä. Tää on mun. No ei, eikä sitä ole myöskään sieltä niin kuin, mä en ole edes yrittänyt edes kaivaa sitä esiin. Eikä tarvitsekaan silloin, kun mennään muillakin avuilla. Niin. Joo. Sitten hermorakenne. Painetta saadaan jonkin verran aikaiseksi ja se purkaa sen oikeastaan sieltä, se hyppii sua vasten vähän huolestuneena. Et silleen nähdään, että on vähän painetta pönttöön tullut, mutta se palautuu tosi nopeasti joka osasuorituksessa. Eli sitten silloin ihan normaali koiran hermot 1A hieman rauhaton. Temperamentiltaan tää koira on, ei se tule mitään ylimääräistä, ei sen tarvitse hötkyillä silloin kun mitään ei tapahdu.
mutta ei se ole myöskään niin, hidas liikkeissään. Eli heti kun mä tulin esimerkiksi tuolta terävyyshyökkäyksestä pienikin rasahdus, niin se saman tien katsoi, mistä se kuuluu. Ja sitten se lukkiutuu siihen, mitä tapahtuu. Eli ihan ideaali puhtaan pilkaskoira. Yes. Kovuus, muistiaste. Nähdään, että kauniit pienet kaarrokset tulee noiden inhottavien asioiden ohi. Tai varovasti käydään vielä kertaalleen tökkäsemässä, että pysyyhän toi nyt tällä kertaa varmasti paikallaan, niin kuin toi haalari oli, mutta ei sitä jää kaivelemaan nämä asiat. Eli hieman pehmeä koira. Ja luoksepäästövydykaan ei mitään ongelmaa, hyvän tahtonut luoksepäästä avoin ja laukausvaara. Siten me saadaan pelkkiä plussia ja 172. Se oli se, mitä mä